Meillä on hankinta iso osa meidänkin liiketoimintaa ja meillä oli täällä henkilöitä koulutuksessa, jotka haki vähän niin kuin uutta perspektiiviä niihin hankintoihin eri näkökulmista, mitä tähän asti on tehnyt. Ja kokemukset kurssista on ollut tosi hyviä ja tulee paljon uusia vähän innovatiivisia asioita siihen hankintoihin läpiviennissä. Kun ala muuttuu kovasti, niin ei voi itsekään paikalle jäädä makaamaan, niin kyllä me joudumme muuttumaan sen mukana. Sanotaan, että hankinnoista yksi osa on aina se, että mikä se lopullinen tulema sille tuotteelle on. Kun hankinnat on iso rooli siinä, miten ne tuotteet hankitaan, millaisilla arvoilla ja millaisilla ehkä taustoilla, niin se tulee vielä enemmän merkitsemään tulevaisuudessa. Kyllä verkostoituminen on varmaan yksi tärkein osa siinä, varsinkin kun tulee eri aloilta. Ei olla edes ihan omalla alalla. Tulee aina uusia näkemyksiä ja uusia toimintatapoja, mitä voi ehkä hyödyntää omassakin toiminnassa. Me ainakin saatiin tosi paljon siitä verkostoitumisesta ulos. Ehkä me saatiin vähän näkemystä siihen, että miten me voitaisiin tulevaisuudessa, kun meidän hankintaryhmä on hyvin pieni, niin miten me pystyttäisiin hyödyntämään ja olemassa olevia resursseja siihen hankinnan kehittämiseen. Eli tavallaan juurikin johtamaan sitä kaikkien tekemää hankintaa eri tavalla. Siihen me saatiin kyllä ihan hyviä eväitä. Miten sitä kannattaa lähteä niin kuin lähestymään.